tervetuloa minun kanavalle. Kiitos, kun katsoit minun videon. Minun nimi on Justin vai Justin. Tänään on 15. joulukuuta 2022. Opin suomea 5 viikkoa. 5. Puhunko minä suomea? Hyvä kysymys. Joo. Puhun vain vähän suomea. Esimerkiksi tämä kieli on vähän outoa on erilainen. Tämä kieli on vaikea. No, opsi kielen taas kieltä. Minä puhun usein englantia ja kiinaa ja puhun taiwan kieltä, espanjaa ja vähän ranskaa, vähän persian kieltä. En puhu japania, en puhu saksaa, en puhu koreaa. No, kiitos kun katsoit minun videon. Jos tykkäsit, paina tykkäsnappia, paina peukkua. Jos haluat jättää kommentin ja tilaa kanava. Moi moi!